Hooperille ja ratinaan. Juoksija, joka täältä sai sellaista puhtia uralleen, että halusi 2025 ehdottomasti päästä mukaan. Brianna Williams radalla 7. Aino Pulkkinen kuitenkin on radalla 8. Vähän niistä lunkkavaivasta päässyt eroon. Mikkelissä juoksi viimeksi 23.67 tällä seuraavana. Alle 20 MM-kisoissa 2018 100 ja 201 Brianna Williams voitti 16-vuotiaana, teki temppu, johon kukaan muu ei ole pystynyt, ja nyt hän on täällä tänään. Shirley Nekubui, Etelä-Afrikka, 22.91 tällä kaudella. Kovaa menee myös Gloria Hooper, 32-vuotias. 33-vuotias italialainen, 22.89 ennätys. Anne-Marie Kivikas, 23.18, virolaisen ennätys tällä kaudella. Lukresica Sapaityte, Liettua, 23.11. Shane Vermeulen, Etelä-Afrikka, 23.60 ennätys, 40 parempi. Ja Kristiina Halonen, startti numero 2 tälle päivälle, oli tuossa Hilla Uusimäen tähdittämässä 400 metriä aitojen kisassa jo mukana kakkosen. Joo, ei varmaan ihan optimaalista on lähteä enää tähän 200 metrille, kun 400 erät alla, mutta Brianna Williams tässä on varmasti se ennakkosuosikki, ja hänellä ilmeisesti on vielä mahdollisuuksia jopa tonne MM-kisapaikkaan, että jos vaan tuon rajan pystyisi alittamaan, muistaakseni olisiko 22.57 ollut MM-kisan raja, niin sen alle jos juoksee, niin on mahdollisuuksia ihan toki jo MM-kisoihin asti. Ja on täällä muitakin kovia, Shirley Nekubui Etelä-Afrikasta, niin myös alle 2.3 tosiaan tänä kesänä. Ja Aino Pulkkinen, niin toivottavasti saisi kauden parasta niin parannettua ja mielellään vaikka alle 23.50 aikaa. Pulkkinen, Williams, Nekubui, Cooper, Kivikas, Sapaityte, Vermeulen, Halonen. Siitä lähdetään matkaan ja terävästi lähtee sieltä Williams. Williams nimenomaan sanoi, otti siinä heti Pulkkisen kiinni, että hän nimenomaan haluaa tulla Tampereelle takaisin, kun näki kisaohjelmassa, että tämä juoksu on kalenterissa ja sen voi sieltä buukata. Halusi. Ja tulee kyllä todella kovaa Williams sieltä, mutta lopussa aloittaa todella kovan vedon myös sieltä Kivikas. Ja virolainen tulee hyvin. Tulee myös Nekubui siitä vierestä ja menevät siinä Williamsin ohi. Ja virolaisille 23.05. Kivikas tulee sieltä omaan ennätysaikaansa todella hienosti tuon lopun ja näin. Nuori virolainen nappaa tästä juoksusta voiton itselleen. Nimekkäitä päänahkoja ottaa sieltä 23.04 ajalla nyt sitten hänelle voitto tässä. Nekubui 23.15, Williams 23.33, Hooper 4. Ei kantanut siinä kyllä olympiavoittaja Tokiosta 4 x 100 metrin viestistä juoksu loppuun asti. Joo, ei sakkas kyllä tosi pahasti, että oli kyllä kova tykkialoitus. Varmaan oli ehkä jonkunlainen, ehkä jopa vähän riskialoitus, että liian kova puristus tuossa alussa oli varmasti, että pitäisi pystyä kuitenkin vaikka täysillä juosta, niin pitää juoksu rennompana, että sakkas kyllä todella pahasti sitten Williamsilla tämä loppu. Näki kyllä, että oli happoa aika lailla jalassa. Aino Pulkkiselta ihan kelpo veto kauden parasta tähän kohtaan. Ei ihan mennyt se 23.50, mutta aika lähelle päästä. Joo, 23.59 Pulkkiselle ja varmasti lupauksia antava aika ehdottomasti tuo Halonen 24.49. Oma ennätys puristettuna 400 metrin haitakierroksen päälle, joten... Ja oliko ykkös- vai kakkosrata? Ykkösratalla, joo. Et siitä voisi lohjeta vielä aika paljon pois ihan optimivalmistautumisella ja vähän paremmalla radalla.